Hello, mun nimi on Helga ja tervetuloa mun kanavalle. Tää on mun ensimmäinen YouTube-video. Tai oikeastaan ei ole ensimmäinen, mä kuvasin joskus nuorempana jotain, mutta ne on poistunut joten niitä ei lasketa, okei. Mutta tää video, mitä sä oot tullut kattoo, niin mä oon kuvannut tän silleen, kun mä kuvaisin TikTokia mun TikTok-seuraajille, jotka tietää mut. Eli mun ei tarvi esitellä itseään. Mutta välttämättä sä et edes oo seurannut mua TikTokissa käyttäjältä Taidonlapsen monologi. Ja voi olla, että sä tiedät mun TikTokista, voi olla, että sä et tiedä. Mulla ei ole niin paljon seuraajia, että sitä voisi sanoa, että tiedätkö mut TikTokista vai et. Niin, ja mä unohdin esitellä itteni ja silleen mä sanoin tuossa videossa, että toi video alkaa siis sillä, että mä sanoin, että nyt mä vihdoin puhun Rakastavaiset albumista ja kerron, että miksi mulla on mennyt tässä videon tekemisessä niin kauan, mutta se ei tietenkään ole selvää, että sä oot kattonut mun videot aikaisemmin, mun TikTokia. Ja mun TikTokissa mä oon siis suuri Sanni-fani, mä rakastan Sannin musiikkia ja mä oon puhunut Sannista mun TikTokissa. Ja sitten varmaan TikTok-seuraajat varmaan odottaisivat, että mä olisin puhunut tästä Rakastavaiset-albumista, mikä tuli 3 viikkoa sitten. Niin jo aikaisemmin, mutta mä en ole puhunut. Ja sen takia mä sanon tässä, että nyt vihdoin puhun tästä. Koska mä oon puhunut Sannista TikTokissa. Ja niin. Mutta mä en puhunut täällä. Ja se, joka katsoo tätä videoa, ei välttämättä voi tietää, mistä mä puhun. Joten ihan vaan selvennyksen vuoksi olen siis suuri Sanni-fani. Ja mä oon vaan kuvannut tämän videon niin, kun mä kuvaisin sen mun TikTokiin, jossa ihmiset tietää, kun mä oon. Ja mun ei tarvitse esitellä itteni. Mutta mä oon siis Helga. Ja mä teen videoita. Tää on mun ensimmäinen YouTube-video. Nauttikaa! Nyt vihdoin mä puhun Rakastavaiset albumista. Nyt vihdoin mä puhun Rakastavaiset albumista. Siis mä itse asiassa katsoin äsken, niin siitä on 3 viikkoa. Tässä on 3 viikkoa, kun se albumi julkaistaan. Ja mä en ole vieläkään puhunut siitä, vaikka luulisin, että näin isoin fanina mä olisin puhunut siitä jo. Mut mä en oo. Joo, mulla on siis ollut tässäkin. Ensinnäkin mä olin Meet & Greetissä silloin albumin julkaisupäivänä ja siinä oli muutenkin matkustelua ja sellaista. Olin myös siellä näyteikkunassa siis silloin sillä viikolla keskiviikkona ennen kuin se tuli. Ja oli muutenkin, oli Miles & Bridea ja kaikkea. Ja sitten seuraava viikolla mä tein tätä, mutta mä olin mökillä juhannuksena. Niin sit mun piti siellä kuvata tää, mutta se oli jotenkin vaikeaa ja mä halusin vaan lomailla ja nyt vihdoin. Ja mä itse asiassa kuvasin tän maanantaina jo, tän videon. Mut sit se oli 50 minsaa pitkä ja vei hirveästi tilaa ja se oli muutenkin, mä jotenkin en ollut tyytyväinen siihen silloinkaan, niin joo. Olin siis siellä Meet & Greetissä ja jos mä osaan, niin tai onnistun, niin mä laitan editoidessa tähän sitten kuvan sieltä, koska mulla oli siellä hieno paita, minkä mä voisin itse asiassa nytten näyttää, hetki pieni. Takana on lisää Lempi Sannin biisit. Mä en nyt niitä uusia lisännyt tänne vielä, vaikka olisin voinutkin, mutta ja sain siihen nimikirjoituksenkin tohon, jos se näkyy. Rakastavaiset mun mielestä, Rakastavaiset kappaleena jotenkin kun mä ekoin kerran luin, mä olin vähän silleen, tää on aika erikoinen, tää ei oo niin, koska siinä on se kuoro ja sit se ääni on silleen muutettu, niin sit mä olin silleen, voiko tää olla hyvä, mut se on hyvä. Ja mä tykkään siitä ja se on mun mielestä, se on muuten niin kuin, jännä miten se samalla kertoo niin kuin, siitä miten ärsyttää olla sinkku, kun käy läpi eroja silleen, tai on silleen, ärsyttää olla sinkku. Ja siihen ainakin minä voin sanoa sitä hyvin paljonkin tällä hetkellä. Sori. Mutta sitten myös se kertoo niin kuin Shirleystä ja mun mielestä siinä erityisen mielenkiintoista on se loppu. Se loppu
kun Sanni sanoi, että ei mulla muuta kultaa. Ja sitten se musiikki loppui, että siihen tulee vielä sellainen vähän niin kuin puhelussa olisi, tai niin kuin puhelussa jättäisi sen ääniviestin. Ja sitten sanoi, että tai olisi mun pari biisiä. Ja näistä biiseistähän aika moni on selvästi silleen kertoo Shirleystä tai niin kuin heidän suhteessa. Ihan selvästi. Ihan selvästi. Ja mulla oli varmaan, siis mulla oli tähän hullut muistiinpanot noista lyrikoista ja kaikista, mutta mä luovun niistä. Mä nyt vaan menen sillä, mitä mulla tulee mieleen. Ja mulla on ne biisit tässä. Niin. Ja nyt ennen kuin mä unohdin, mutta mä en aio käsitellä Sinä ja se poitsu, koska sitä mä oon käsitellyt jo täällä TikTokissa. Tai mä varmaan itse asiassa laitan tämän myös YouTubeen, tämän videon. Niin sitten siellä tai siis, niin mun TikTokki, jos katsot tätä YouTubesta, niin mun TikTokki on Täden lapsen monologi. Juu. Niin mä oon käsitellyt sitä jo, niin sen takia mä nyt en puhu siitä ollenkaan. Kyynelkanava mun mielestä on hyvin erikoinen, tai siis silleen, se on niinku, ensinnäkin toi nimi, koska siis se kuulostaa siltä, kun siinä sanotaan Kyynelkanava, mutta sitten mä katsoin näitä sanotuksia biiseihin netistä, niin sit siinä oli, että Kyynelkanavaa, ja se mun mielestä vaikuttaa siihen, mistä tämä biisi kertoo. Se, millä tavalla se vaikuttaa, niin siihen mä en osaa ihan vastata, mutta jotenkin se ei ole sama asia mun mielestä. Ja mun mielestä jotenkin, kun Sanni laulaa tässä biisissä siitä, kun se biisi soi siellä autossa, se niitten biisi, ja sitten se laulaa mukana Kyynelkanavaa. Niin mä mietin, että voiko Shirley olla niinku se Kyynelkanava, että se on se niinku, tai ylipäätään Sanni, eikö se silleen, että se on se syy sille itkulle ja sille vuodotukselle, niiden tunteiden vuodotukselle silleen, että laulaa mukana. Että onks Shirley se se niinku itkun ja surun lähde? Tällaista mä vähän niinku mietin tässä. Ja no mä nyt palaan vielä siihen rakastavasti biisiin, koska mä muistin jotain tuolta muistiinpanosta, mitä mä haluaisin tähän vielä. Niin siinä on se Party Rock Anthemi, että PS sano, kun soi Party Rock Anthemi, niin mä mietin, että onko tää niinku, että oliko Party Rock Anthem joko Shirleyn ja Sunnin yhteisbiisi. Tää on merkityksellinen biisi. Ja mä haluaisin kuulla lisää, että millä tavalla se on ollut merkityksellinen. Ja sit myös, nyt mä kohta siirryn eteenpäin jo, mutta vielä tässä sanotaan, että mulla on kesä täällä, mistä ikkunasta katon alas elämää, niin tästä tulee mun mielestä mieleen Hei kevät, koska siinä on niin kuin hyvin semmoista, että mä oon yksin ja mä katon kun nämä muut on yhdessä ja tällaista. On toukokuu ja mulla ei ole ketään, paitsi tää on niin kuin kesällä. Ja mun mielestä tossa muutenkin rakastavaa, mä en nyt katso noita lyrikoita enää, mutta mun mielestä tossa muutenkin tossa rakastavassa biisissä, niin siinä kun se sanoo, että että opetti korkeata moraalia ja ei toista artistia edes harkitsisi, niin mun mielestä se on niinku nyt mä menetin ajatuksen ihan täysin. Niin kuin Sanni jotenkin tossa biisissä käy ilmi, että Sanni luotti oletettavasti Shirleyn, tai mä nyt oletan, että tää kertoo Shirleystä, okei.
Ja mä muuten saatan lausua edelleenkin Shirleyn nimen väärin, joten pahoittelut siitä. Niin jotenkin tässä se kertoo, kuinka se on jotenkin uskonut Shirleyn uskonnollisuuteen, ei uskonnollisuuteen, mutta silleen luotettavuuteen ja sellaiseen lojaalisuuteen tosi kovasti. Ja Shirley on varmaan sitten sanonut joskus Sunnille, että se ei koskaan seurustelisi toisen artistin kanssa. Ja sitten se seurusteli toisen artistin kanssa, tai seurustelee. Niin mun mielestä se on mielenkiintoista. Mut mä menen nyt eteenpäin. Seuraavaksi on Hävisin ero. Niin mun mielestä Hävisin ero, siis se biisin nimi antaa eri tarinan kuin se biisi. Koska Hävisin eron, sä hävisit ero, eli sä niin kun, sillähän tarkoitan siis sitä, että niin kun, se, kellä menee tavallaan huonommin sen eron jälkeen, niin tavallaan häviää sen eron. Mut sit biisissä kuitenkin se laulaa silleen, että haha, en hävinnytkään. Mut sit mun mielestä ehkä on vähän tällainen niinkin sarkastinen, tai niinku, että se oikeesti hävisi, mut sit se sanoo, että se ei hävinnyt niinku ihan pahasta olosta tai silleen. Mut mun mielestä tää on mielenkiintoista, miten se antaa eri tarinan, tää nimi, kun vs sitten toi. Mistä se sitten oikeesti laulaa? Ja sitten mun mielestä on hauskaa, tai ei hauskaa, mutta mielenkiintoista, miten tässä Hävisin eron biisissä mainitaan juhannus. Ja sitten myös Kyydelkaulan biisissä mainitaan juhannus. Niin onko tää sama juhannus? Siis se, että Kyydelkaulassa Sunny laulaa, että se lähtee juhannusta juhlistaan. Ja sitten Hävisin eron. What the fuck? Joo. Niin sitten niin mä mietin, onko nämä sama juhannus. Että Kyydelkaulassa hän menee juhlistamaan juhannusta ja sitten Hävisin eron hän on yksin juhlistamassa juhannusta ensimmäistä kertaa. Ja sitten Hävisin erossa on myös tää lista näitä nimiä. Niin kuin mikä se oli Santtu ja Serafina ja näitä. Niin mun oli tarkoitus googlaa, että mitä näillä kaikilla pariskunnilla on yhteistä. Koska ne liittyy tietenkin tähän biisiin. Varmaan, että jompikumpi niistä on hävinnyt eron sitten pari vuotta. Mut mä sit unohdin kulkaa tämän. Se tapahtui. Joten jos joku tietää, mitä nämä nimet on, niin kommentoi. Kommentoi, mitä nämä nimet on, koska se jäi mulle mysteeriksi. Ja sitten Eeva. Eeva mun mielestä taas nimenä on eri tarina. Tai eri, tai siis hämäävä nimi. Koska Eeva, kun mä näin tän siinä tracklistissä, ja vielä kun mä kuuntelin tän ekaa kertaa, niin, tai kun mä aloin kuuntelemaan tätä niin ekaa kertaa, niin mä aluksi luulin, että Eeva on niin kuin nimi, jonkun henkilön nimi. Eli siis kun tää kertoo salasuhteesta, niin mä luulen, että se on se tyyppi, kenen kanssa sillä on salasuhde. Mutta sitten mä pääsin biisissä siihen kohtaan, missä se kertoo, että se on Eeva Omena. Ja sitten mä mietin, että voiko tää olla niinku, siis molemmat, että se on Eeva-niminen henkilö, kestä tää kertoo, mutta sit se on myös niinku siis Eeva Omena, että ei pysty lopettaa sua niinku Eeva Omenaa. Mun mielestä on myös mielenkiintoista, miten Sunny tavallaan osaa salasuhteenkin kuulostaa niinku kauniilta, kun salasuhteen on mun mielestä aika ruma asia. Tai silleen niinku ei kovin kiva juttu. Ainakaan niinku sille henkilölle, kelle se suhde on niinku salassa. Mut niinku tai siis kun salasuhdehan on niinku pettämistä, mut jos sä oot salasuhteessa, niin sä et oo se, ketä petetään, vaan sä oot se, kenen kanssa petetään, you know. Niin se on huono juttu. Mut silleen Sunny saa senkin kuulostaa jotenkin niinku kivalta. Ja Sunny mun mielestä
jotenkin tosi monia sellaisia vähän niinku rumia tai huonoja asioita. Niinku huonoja asioita. Se kuulostaa silleen niinku kivalta. It's interesting. Ikiaikaisia on varmaan mun lemppari tän albumi. Siis Ikiaikaisia, siitähän Kuuma ja Sanni oli soittanut sitä biisiä jollain keikalla ennen kuin se oli julkaistu. Ja mä oon siis täällä TikTokissa nähnyt niin kuin klippejä siitä niin kuin ennen kuin se oli julkaistu. Ja se oli niin kaunis, mä niin kuin rakastuin siihen heti ja mä vaan odotin, että se julkaistaan. Mutta itse asiassa aluksi mä luulin, että se oli Kuumaan biisi feat. Sanni, koska ne kaikki videot, mitkä siitä oli, niin se oli niin kuin, että Sannilla oli niissä sellainen kuumaa haalari päällä. Joten sitten mä luulin, että se on niin kuin Kuumaa feat. Sanni, mutta se onkin Sanni feat. Kuumaa. Ja mä rakastan sitä Sannin ja Johanneksen äänet sopii niin hyvin yhteen. Ja se on niin kaunis. Se on niin kaunis kappale. Ja jotenkin siinä on kaunis niin kun Sanni laulaa siinä, että älä siitä liikaa ittees ota. Niin mun mielestä on niin kaunis muistutus Sanninekselle kautta Shirleylle. Että, niinku, että se ei ole sun vika, että me erottiin, että me vaan luultiin liikoja, että me ei oltu kaikki-aikaisia. Niin mun mielestä se on niinku kiva, kaunis muistutus. Mun mielestä tää on mielenkiintoinen, koska tää eroaa. Ei se ole tää. Se on tosi ero. Kohtalo. Siis kohta jo. Itse asiassa toi on itse asiassa hyvä, koska myös mä oon ihan varma, että kun mä näin tän tracklistin ja siellä kohtalo, tai siis kohta jo, niin mä luin, että se on kohtalo. Ja silloin kun mä kuulin tätä ekaa kertaa, mä olin ihan varma, että tämän biisin nimi on Kohtalo, mutta se on kohta jo. Ja tää eroaa kaikista muista biiseistä, koska tässä ei mainita muita ihmisiä. Tai siis mainitaan niinku, että niinku toivottavasti löydän ihmisen, mutta se on niinku random ihminen ja se voi olla kuka vaan. Mutta tässä ei mainita Shirleyä, tässä ei mainita ketään eksää. Tää ei liity niinku eroon, tai siis liittyy eroon, mutta tää on vaan niinku, ja tää on todella toiveikas biisi ja sellainen niinku hyvän mielen biisi tavallaan, tai sellainen vaan tällaista toiveikasta toiveajattelua. Ja tää eroaa silleen tosi vahvasti näistä kaikista muista. Ja tässä ei kuulu katumus, kun siis toi katkeruus. Tässä ei kuulu katkeruus, tässä ei kuulu viha, tässä ei kuulu suru. Niin kuin näissä kaikissa muissa biisissä. Okei, Ikiaika siis siinä ei myöskään, se ei mun mielestä myöskään ole katkera biisi. Niin kuin nää tosi. Itse asiassa Eeva ei ole myöskään, koska se ei kerro Shirleystä, mutta nämä kaikki mitkä kertoo niin kuin edellisessä suhteessa, niin näissä on selvästi katkeruutta ja ikiaikaisia ja kohta jossa ei oo. Eikä Eevassakaan katkeruutta, mutta siinä ei myöskään surullisuutta. Mutta tää kohta jo edelleenkin Eevassa on se toinen henkilö, mutta kohta jo niinku se ei kerro niinku kestää, tai siis kertoo kestä vaan, jolloin se periaatteessa ei, se on vaan niinku mielikuvituksellinen henkilö, kun Eeva kertoo tietystä henkilöstä. Ja sitten mun mielestä tää on ainoa biisi näistä, joka on kirjoitettu niinku isoilla tikkukirjaimilla, all caps, ja se vielä jotenkin, kohta ja jo on niinku yhdistetty yhdeksi sanaksi, ja se jotenkin korostaa tosi paljon tätä niinku asian tärkeyttä ja kuinka paljon Sanni haluaa kohta jo löytävänsä jonkun ja kohtaavansa kohtalon, niin kuin minäkin haluan oikeasti. Taroa vai totta? Taroa vai totta on selvästi siltä ajalta, kun Shirley ja Ahti, nyt kun jos oletetaan, että nämä kertoo Shirleystä biisit, niin Shirley ja Ahti oli vasta alkanut seurustelemaan ja sitä ei ollut vahvistettu vielä. Ja sitten oli vaan juorulehdistä ja ihmiset puhuu siitä. Ja sitten Sanni koittaa niinku samalla päästä yli siitä, päästä yli Shirleystä, päästä yli tästä suhteesta. Ja sitten samalla puhutaan niinku uudesta suhteesta. Ja silleen niinku, että
se suhde alkoi tosi nopeasti niin kun eron jälkeen, tietääkseni, muistaakseni, jos mä oikein muistan. Niin silleen, se on varmasti rankkaa ja tässä mun mielestä tässä biisissä Sanni puhuu kaikista eniten niin kuin juomisesta ja sellaisesta, tää ei kiinnosta. Ja sellaisesta, tässä albumissa muutenkin Sanni puhuu paljon alkoholista, tai laulaa paljon alkoholista, ja mä etsin sen monta kertaa, mutta jotenkin tässä biisissä se on vielä niin kuin enemmän, ja tää biisi on vielä enemmän känninen ja itkunen ja silleen kuin nämä kaikki muut. Ja tässä jotenkin korostuu se, niin kuin, kuinka rankkaa se on käydä läpi eroa. Joo, mä mietin, että olikohan mulla vielä jotain muuta. Mä varmaan katson vähän muistinpanoja tässä vaiheessa. Koska mä pidän tätä esitelmää niin kuin silleen, että mä en oo kunnolla... Tää on niin kuin pitäisi esitelmää ja sitten ei kunnolla lukenut muistinpanoja. Ja sitten olisi vaan tällainen pieni muistilappu, missä ei ole yhtään mitään. Niin mä katson, jos mulla on vielä jotain muuta sanottavaa. Ai niin, ikiaikaisia, siitä tulee mun mielestä mieleen eliniänodote, mulla menee toi aina väärin. Eliniänodote, jossa Sanni laulaa, siis se on eliniänodote, se on tullut Sanni ja Shirleyn suhteen aikana, niin se laulaa siitä, kuinka vaikka niiden suhde loppuisi, niin se olisi silti niinku vörtti. Se olisi silti niinku sen kaiken arvosta, vaikka se kestäisi vain pari vuotta, eikä niinku koko ajan. Että Sanni haluaa, että se kestää koko ajan, mutta se olisi silti sen arvosta. Vaikka. Ja sitten tässä Sanni, niinku, tässä ne ei olekaan ikinä, se ei kestänyt koko elämää. Ja Shirley vei Sannin eliniän odotteesta pari vuotta, niin kuin Sanni laulaa eliniän odotteessa. Ja yksi juttu vielä. Itse asiassa kaksi juttua vielä. Ja ensimmäinen niistä on, että täällä kun on jokainen, mä luen nyt lyrikoita. Jokainen aamu alkaa, kun sua varten laittaudun. Vielä se aamu koittaa, kun mua varten laittaudut. Niin mun mielestä tää on erokas, koska ne on melkein samat säkeet. Mutta niillä on ihan eri merkitys. No ensimmäinen on, että mä joka aamu niin kun laittaudun, koitan näyttää hyvältä. Että sitten siltä varalta, että mä löydän sen jonkun ihmisen niin kuin tänään, niin mun pitää näyttää hyvältä, että sitten joku voi kiinnostaa musta. Ja sitten vielä vielä se aamu koittaa, kun mua varten laittaa, että sitten että joku päivä se koittaa, kun mulla on se joku henkilö, ja se voi laittautua niin kuin silleen näyttääkö se hyvää mua varten. Ja toi on mun mielestä hyvin nerokasta. Niin, ja mulla oli täällä vielä, että mun mielestä on mielenkiintoista, miten just toi eliniän odote ja ei erota vielä, niin kuin siis ei erota vielä, mistä Sanni laulaa siitä, että suhteessa on vähän niin kuin silleen, että se menee huonosti ja on mietitty eroa, mutta ei halua erota vielä, koska niin kuin haluaa vielä pelastaa sen suhteen. Ja sit se loppuu se suhde. Ja sit myös vaikka paperihaapoja. Ei erota vielä paperihaapoja, eliniänodote. Niin nämä biisit ei kuulosta enää samalta, koska ne niin kuin nyt tietää, että ne on kaikki sellaisia, että ne on tullut niin kuin, Sanni ja Shirleyn suhteen aikana, niin nyt sille voi aika varmasti sanoa, että ne kertoo sitä. Ja nyt tämän albumin myötä ne ei ole enää sama biisi. Ne ei tunnu enää samalta. Niin kuin, ei ole sama juttu enää. Ja sit vaan niin kuin, niitä kuuntelee sellaisia tosi surumielisinä. Tai no ei tosi surumielisinä aina, mutta niin, eipä lähetäkään vielä minnekään, koska mä unohdin lisätä tähän videoon vielä tosta Ei vittu mä rakastuin taas biisistä, joka oli siinä Rakastavat Deluxella, mikä tuli perjantaina, mikä mä kuuntelin kyllä
Mutta mä vaan unohdin mainita sen tossa äsken, vaikka mun piti. Ja mun mielestä tää on aika erilainen. Mä tykkään tästä, mutta tää on aika siis erilainen siis sanotuksiltaan ainakin kuin nämä muut. Koska siis kun mä sanoin, että toi Eeva ainakin se on sellainen jossain, ei Eeva, kun kohta jo on sellainen, missä ei kerrota mistään niin kuin muista henkilöistä, muista niin kuin tietyistä henkilöistä. Niin tää on myös sellainen, tää on myös sellainen, missä niin kuin ei ole ketään tiettyä ihmistä, vaan tässä on, tai kai tää on joku tietty ihminen sitten, koska yleensä rakastutaan johonkin tiettyyn ihmiseen. Niin tää on silleen erilainen, koska tässä ei oo tää on niinku eri elämänvaiheesta, ei ehkä elämänvaiheesta, mutta tää on niinku, että Sanni on jo siirtynyt eteenpäin tästä suhteesta. Ja se on taas selvästi niin kuin paljon myöhemmin kirjoitettu kappale kuin noin muut. Tämä veikkaan, että suurin osa ainakin noista muista on kirjoitettu niin kuin viime vuoden puolella. Tai niin. Ja sitten tai tänä keväänä tyyliin. Sitten tää on selvästi kirjoitettu niin kuin vasta paljon myöhemmin. Ja sen takia se ei ollut vielä siellä Rakastavaiset albumilla, vaan se on vasta tällä Rakastavaiset Deluxe-albumilla. Ja mä tykkään tästä Kalis ja Sanni duosta. Mä rakastan Lähtisitkö? Siinähän on Ville-Kalle ja on ne muissakin biiseissä, tai on tehnyt muutenkin biisejä yhdessä, niin mun mielestä on kiva duo. Tää Sanni ja Ville-Kalle. Ja se on hyvin nostalginen. Se on niinku hyvin... Se on hyvin nostalginen duo ja mä tykkään siitä. Yeah. Okei. Eikä mulla muuta. Niin. Kerro sun omia mielipiteitä kommenteissa. Ja tykkää videosta. Ja tilaa ja seuraa. Mä en oo varmaan meneekö tää TikTokiin vai YouTubeen. Mä itse asiassa laitan tän YouTubeen nyt kun mä oon saanut kun mä oon tän tälleen vaakatasossakin. Mut jos tää menee TikTokiin niin seuraa, jos tää menee YouTubeen niin tilaa kanava. Ja me nähdään sitten mun seuraavassa videossa. Jee. Hehe.